Ai, sit down with Kapanen. Hei, hyvää päivää, aamua, iltaa kaikille katsojille. Mun nimi on Christoffer Kapatsoudis ja mä teen viikoittaisia videoita. Joka maanantaina kello 6 tulee uusi video. Tänään mä näytän teille vähän aluksi. Mitä mieltä te olette tästä setupista? Siis mä oon niin innostunut, tyytyväinen tästä. Kiitos Roni, että maalautit tämän seinän mustaksi. Tästä tuli oikeasti niin kuin tosi hyvä. Tässä videossa tänään niin mä näytän teille vähän, että miltä toimisto näyttää. Täällä on tapahtunut aika paljon muutoksia. Tää ei ole mitenkään valmis, joten mä en voi vielä näyttää ihan kaikkea. Joten mä en tuu istua tässä ja vaan selittää koko videon aikana. Tästä tulee hyvä video, mutta me pysytään näiden neljän seinien sisällä. Mulla on tullut aika paljon kysymyksiä siitä, että mitä kameroita me käytetään, mitä varusteita, tietokoneita, ohjelmia meillä on käytössä. Niin mä tuun kertoa vähän niistä. Ja sitten lopuksi mä pistin Instagramin kyselyä, että mä teen maanantaina Q&A:n, joten mä vastaan vähän niihin kysymyksiin, mitä sieltä tuli. Mutta joo, mä oon erittäin innostunut tästä. Siis kattokaa nyt, tää on, nyt on PT Vatanen peukku nyt. Näkisitte vaan, mitä tuo kameran toisella puolella on. Niin kuin Nie 3, S1, RS4, Nie 1.2 Turbo S, Nie 6.4, Alpha, Lans. Tästä tuli oikeesti tosi. No niin, jos aloitellaan vaikka näiden meidän kameroiden kanssa ja varusteiden kanssa, niin meiltä löytyy kolme kameraa. Kamera, millä mä kuvaan tällä hetkellä, on Sonyn A7S3, joka on erinomainen kamera. Me ostettiin se, koska sillä pystyy kuvaamaan 4K-slomoota, 4K120fps, ja se on todella siistiä. Sitten meiltä löytyy kaksi muut kameraa, Abben A7S3. Täällä pystyy kuvaamaan 4K ja ottaa hyviä valokuvia, niin se on ihan hyvä. Abben on ostanut tän ehkä 3 vuotta sitten, joten se alkaa olemaan aika vanha jo. Sitten löytyy mun A7R3, ja tää on niinku melkein parempi kuin toi, millä mä nyt kuvaan niinku valokuvien ottamiseen. Et tällä me otetaan suurimman osan meidän valokuvista. Sitten tämän päällä on Sigman 50mm 1.4 linssi, ja sekin on tosi hyvä. Me käytetään tosi paljon Sigman linssiä, koska joo, todella laadukkaita ja niin poispäin. Sitten löytyy myös Sigman 20mm 1.4. Sitten ton Sonyn päällä, millä mä kuvaan nyt, on 28-75 2.8 linssi. Sitten meiltä löytyy Mavic 2, joka on ikivanha ja tyyli vähän rikki, mutta tätä pystyy käyttämään vielä edelleen. Mutta me ollaan päivittämässä meidän dronea ihan kohta. Sitten jos mennään gimbaaleihin, niin meiltä löytyy kaksi gimbaali. Molemmat DJI:n gimbaalit, Ronin S, joka on vanha, mutta toimii edelleen hyvin. Ja sitten me päivitettiin just tähän Ronin RS2, ja siis tää on erinomainen. Tää on 10 kertaa parempi kuin toi vanha, ja joo, kaikin puolin erittäin hyvä gimbaali. Sitten tää mikki, mitä mä käytän suurimman osan ajasta, kun mä vloggaan, eli Roden VideoMic Pro. Ei hirveästi muuta, meiltä löytyy valoja, tämmönen pieni, sit meiltä löytyy kaksi nää, millä mä valaistan itteeni. Tällä hetkellä Godoxin SL jotain ostettiin ne, koska ne on erittäin halpoja ja tekee tehtävänsä. Sit löytyy vielä näitä Roden nappimikkejä, meiltä löytyy kaksi settiä, näitä mä käytän yhtä tällä hetkellä. Nää on erittäin hyviä, niin kun kuvataan jotain haastatteluja ja sen sellaista. Mut siis näillä me pärjätään, ei me hirveesti oo, mut me päivitellään nää aina niinku ajan myötä. Et aina kun meillä on firman tilillä vähän ylimääräistä rahaa ja me tarvitaan jotain, niin me ostetaan. Mitä mä sanoisin, rahallisesti on ehkä mennyt 10-15 tonnin välillä, sanoisin. Tää on ihan villiveikkaus, mut jotain semmoista. Nyt seuraavaksi mä näytän, miltä täällä toimistoa näyttää. Te ette saa tuommoista kokonaiskuvaa vielä, mutta mä luulen, että mä kuvaan sen vasta huomenna, koska alkaa ole, kello on jo 4 ja alkaa olla pimeätä ulkona ja tää sisällä täällä ei ole niin hirveän hyvä valaistus tällä hetkellä. Joten mä luulen, että mä kuvaan sen huomenna ja sit mä vastailen teidän kysymyksiin, mutta jatketaan sekunnin päästä. Nyt me ollaan tässä niinku meidän puolella toimistoa. Tää kokonaisuus, tää halli, tämähän on iso tila. Tää on 204, 250, jotain 2 ja 254 neliön välillä. Roni purkas just noin seinät, niin nyt tää on tosi paljon isompi tila kokonaisuudessaan. Me istutaan tässä, Kalle istuu tässä sohvanurkalla, mä ja Abbe istutaan tuossa pöydän äärellä. Roni istuu sitten ton seinän takana, mitä mä näytän teille ihan kohta. Mut tässä tulee oikeesti, tää on niinku tosi mukava tila. Näyttää paljon autotalliot, koska täällä on paljon autoja ja niin pois. Täällä on Steffin autoja, Ronin autoja, Matiaksen autoja, mun auto, Abben prätkä. Tää on tosi siis viihtyisä, mä tykkään. Tää on tosi siisti kuulu. Mutta tää ei ehkä ole niin kotoisa, mutta mä tykkään tästä tosi paljon. Mun koti on kotoisa, kun mä menen kotiin, niin siellä on kotoisuutta. Kotoisaa. Ja
täällä on oikeesti tosi siisti olla. Ja mä tykkään, mä innostuin tosi paljon nyt, kun me saatiin ton pöydän siirrettyä tohon, niin mä tykkään. Mä niinku nautin työskennellä tossa. Ja se on hyvin, hyvin tärkeä asia. Mutta mennään katsoa tota Ronin tilaa vähän paremmin. Ronilla on nyt tapaaminen kesken, niin mä en pysty mennä sinne. Se on enemmän kuin huone. Mut siitkin tuli tosi tosi siisti. Tästä tilasta tulee todella makea. Roni rakentaa tuohon kattoon tommoset studiovalot. Tässä kun pysäköi auton tähän alle, niin tästä saa aivan uskomattoman hyvää settiä autoista. Ja miksei henkilöistäkin, kun tuossa on toi musta seinä, niin se, tää on täydellinen paikka. Mutta more to come. Mä näytän tän sit, kun se on valmis, mut siinä menee varmaan hetki, koska tässä on tosi paljon kyllä niinku tehtävää. Ja sitten otetaan kysymykset. Mulla on tunti aikaa tehdä tää, niin vedetään tälleen vähän speed Q&A. Lempiruoka, sanotaan vaikka sushi. Närskaffari, Volvo, Dekan varaat ja Intallia Veetint. RS AMG vai M-miehiä? Ehdottomasti RS-miehiä. RS6 on aina ollut unelma-auto. Toivottavasti semmosen vielä joskus hankin. TR3 Median top 3 tavoitteet tälle vuodelle. Tuplataan liikevaihto, tehdään enemmän ja paremmin, mutta pidetään silti hauskaa. Vadeintsoat, Patteo, Basse, Piip, Dejo, Roni, Padel. Joo, me saatiin Ronin kanssa todella, todella paljon turpaa Basselt ja Patelt. Onko tavoitteena laajentaa yritystoimintaa tulevaisuudessa? On ehdottomasti. Aiotko pysyä 911 ensi kesänä vai tuleeko upgradea? Porsche pysyy vielä ensi kesän, sit mä ehkä pistän sen myyntiin, tuleeko upgradea, niin sitä mä en tiedä. Paljon liikevaihto vuonna 2021. Mulla olisi pitänyt selvittää tää ennen kuin mä pistin kameran pyörimään, mutta mä sanoisin, että TR3 median osalta 70 tonnia, 80 tonnia ehkä. Ja toiminimen osalta, niin olisiko ollut 16 vai 17 tonnia, jotain semmoista. Jos sulla olisi mahdollisuus projektoida auto haluamallasi tavalla, niin mikä tää auto olisi? Veikkaisin, että Audi RS6 ehkä. Täällä on Q&A kesken nyt ja hälyt soi äsken niin älyttömästi ja siksi mä yritin soittaa sulle. Onko tiedossa matkoja 2022? Elä sitten tällä, okei, ei nimeä. Kesäkuu Chinchilla, niin me päästään takas Seychelleihin kesäkuussa. Wafu Abbe Syr ja Veetin, tyvärä. Mä luulen, että ne oli siinä. Hei, kiitos kaikille, tuhannet kiitokset, että katsoitte videon tähän asti. Tilatkaa tää kanava. Mä aion satsata, joo, ja mun oma personal tavoite satsata vähän enemmän näihin mun YouTube-videoihin. Joten tilatkaa kanava, tykkää tästä videosta. Ja kommentoi, mitä mieltä te olette tästä toimistosta, sekä että mitkä teidän tavoitteet tulevalle vuodelle on. Roni, tuutko sä sanoa heipot? Kommentoikaa ja tykätkää. Joo, tykätkää ja kaikki. Kiitos, hei.